Hellurei ja hellät tunteet. Jälleen on aika tehdä tällainen plannerivideo. Tai jälleen on aika, kolmashan tää vasta on. Tänään vuorossa tämmönen viimeisen päälle perinteinen planner-video, eli Plan with me, mikä tarkoittaa sitä, että mie koristelen mun jonkun aukeaman tässä teidän edessänne ja te saatte katsoa, että mitä minä teen. Nyt katsoin, että olisi hyvä aika sitten alkaa täältä pikkuhiljaa pistämään valmiiksi syyskuun, onko tää nyt syyskuun toinen tämmönen virallinen pitkä viikko. Pistetään täältä väliin. Joo, multa kysyttiinkin, että miten nämä plannerin sivut saa irti, niin nämä lähtee ihan näin. Ja sitten ne saa pistettyä takaisin. Et tässä on sen verran paljon näitä aukkoja, että ei haittaa, jos joku näistä vähän repeytyy eikä pysy kunnolla kiinni, että niitä on sen verran paljon, että ne kyllä sitten jatkossa pysyy. Mulla on tähän tulossa tämmönen to buy-lista, eli mitä kaikkea mun pitää ostaa sitten sinne mun Joensuun asuntoon. Tällä hetkellä on muistutukseksi pistänyt, että mulla puuttuu lakana ja tyyny. Eli ne pitää hankkia. Sitten mulla alkaa taas Butterlakko 1. päivä syyskuuta, niin mulla on valmiiksi siihen tämmönen sydämi tehtynä. Mutta nyt itse asiaan. Olen tänne pistänyt jossain vaiheessa 2 teippiä jo. Eli nähtävästi on ajatellut tähän semmoista hempeen vaaleanpunaista ja kultaista teemaa, niin jatketaan sitten sillä linjalla. Jätän tästä nämä sivut irti, niin ne on helpompi koristella. Koska mä oon miettinyt vähän tämmöstä kultaista ja vaaleanpunaista teemaa, niin mä otan nyt tähän esille mun erilaiset tällaiset aiheeseen sopivat tarrat. Tämähän on ihan siis täydellinen. Ei tarrat, ei nää tarroja, nää teippejä. Mulla näitä on ihan mukava määrä. Näitä kukkaa me nyt pistä. Eli joo, mun kissa tunkee häntäänsä tonne mun teippiastia. Mie säilytän itse tällä hetkellä teippejä tällaisessa korissa, jonka mä muistaakseni ostanut Tigerissa. Mulla oli nää joskus teipit täällä sillä nätissä järjestyksessä, mutta kuten kaikki minun elämässäni, niin ei se kauan järjestyksessä nyt sinänsä pysy. Hauska aina huomata, että vaikka mulla näitä teippejä on jo aika paljon, niin silti puuttuu aina ties mikä väri täältä. Et ei oo ikinä jotakin, mitä ehdottomasti haluaisin. Mä oon nyt päättänyt, että mie nyt ala niinku rahaa pistämään noihin, että mie pärjään näillä mitä mulla on. Tossa ja Pölli, lopeta. Anteeksi, ruma sana. Tarroja mulla on tällaisessa podin kansiossa. Me on kutakuinkin teemoittain niitä järjestellyt, mutta ei varmaankaan ole pysyneet ihan täydellisinä. No tossa vois kattoo ehkä. Niin otan täältä taas tämmösiä mahdollisesti sopivia tarroja esille. Kettukin olisi kyllä kiva. Mulla ei mitään... Kettu. No emme ehkä tästä tee kettua aukeamaan. Olisiko tää tommonen perhonen? Tosin tuo on niin kesäinen toi perhonen, niin miettii, että onko se nyt syyskuu enää sopiva semmosen. Toisaalta mitäpä väliä. Eihän elämässä muutenkaan ole mitään järkeä, niin sama kai se. Nyt nämä ketut kummittelee mulle. En pistä kettuja. En laita kettuja. Kukkia. No jois, ei tossa on hopeat reunat. Mie en ole hirveän tarkka siitä, että menen silleen väriskeeman mukaisesti, mutta kyllä mie nyt kohtalaisesti haluan, että ne jollain lailla toisiinsa sopii, paitsi jos mulla on semmonen täydellinen aivan sama päivä menossa. No niin, hommiin. Ekana mie yleensä pistän aina teipit paikoilleen. Ja jos mulla on jotain isompaa tarraa täällä, minkä haluan tunkea jonnekin, niin se sitten... Oi, täälläkin on kettuja! No! Kyllä mie sitten pistän niitä kettuja. Ne on nyt tullut niin paljon vihjailemaan. Perhoset saa nyt lentää takaisin kesälaitumille. Otetaan täältä joku kettu. No mihin menen nyt tunne? No joo, nyt jumalauta. Siinä. Otetaan sieltä pari kettua esiin. Mä rakastan kettuja. Mulla on joku semmonen kettufetissi olemassa. Oi, tässä olisi tämmönen nurmikko. Raja, joo. Okei, no niin, nyt mulla on jonkunlainen visio päällä. Lähdetään toteuttamaan sitä. Pistääs tämä tästä eka. Soittakaa kuurakukkaa. Teipit katkeaa aika helposti. Voit joko repäistä, mutta mä oon huomannut, että jos haluat suoran viivan, aseta viivotin tai kortti tai mikä tahansa tähän ja
repäise sitä vasten silleen, no, niin kuin näin. Ärsyttää, kun on olemassa ihmisiä, jotka saat siis tän näyttää niin vaivattomalta, että ne vaan jotenkin saa sen teipin heti osumaan kohdille ja kaikki menee ihan täydellisesti ja mikään ei mene vinoon. Ja sitten olen minä. Jos on tämmöstä läpikultavaa teippiä ja et halua, että täältä paistaa läpi sitten joku tämmönen väri, niin se on helppo peittää. Miten tää menee näin vinoon? Helppo peittää pistämällä korjauslakkaa sen ylle, niin siitä tulee sitten ihan valkoinen, jolloin se teipin todellinen värimaailma pääsee siis ihan oikeuksiinsa. Sitten mulla on soinut päässä siis toi 4 suora yhtyeen se Jännitte uutuussinkky Kuuran kukkaa. Se oli mun Spotifyn viikon suosituksen listalla. Ja se iski minun sisäiseen iskelmäminuuteeni niin vahvasti, että en ole mitään muuta sitten kuunnellutkaan tänään kissojeni suureksi harmitukseksi. Ja nyt mun toinen kissa yrittää kiivetä tähän pöydälle, että älkää ihmetelkö, jos tää kamera kohta tästä kaatuu. Justiinsa näin, kiitos. Tää on söpö, mut mulla ei oo aikaa mennä sunkaan leffaan tai edes ostaa karkkia. Sä oot söpö, tanssit ilman paitaa ja mä vaan toivon, et pääset naimisiin. Perse, anteeksi. La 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 au. Mikä ihme tuo oli mennyt? Joo, siis minä enää ymmärrä itseäni, että älkää ihmetelkö, että jos mulla on vähän tämmönen hepuli menossa, niin se johtuu kuule ihan vaan siitä, että me on oma itteni. Tällainen me on aina silloin, kun kukaan ei näe. Mie siis puhun itseni muutenkin. Et mie tarvis tuota kameraa, että mie selittäisin tässä koko ajan jotakin jollekin. No mulla on nytten tässä tää tämmönen peruspohja valmiina. Sitten vois miettiä siihen vähän muita koristuksia. Mulla on tarkoitus nytten syyskuun aikana pitää kirjaa mun menoista ja tuloista. Et mä seuraan mun rahan käyttöä silleen normaalia tarkemmin. Niin vois vähän miettiä, että minkälaisella symbolilla mä sitten sitä rahaa tähän pistäisin. Pitäisikö se vaan laittaa tollanen tähti? Katsotaas missä... Oi, täällä on! Toi on ihan ehdoton to-do-lista. Se on vähän tämmönen, että viikon tärkeimmät to-doot. Niitä voi pistää tännekin, mutta me jotenkin... En tiedä. Me halua pitää tämän vapaana, koska jos mulla tulee jotain erikoista kirjoitettavaa, niin sit siinä on semmonen tyhjä tila. Tai jos ei tule mitään, niin me täytän sen jollain hienolla tarralla. Tai hienolla tarralla. Good vibes only. Good vibes, kyllä. Good vibes ehkä. The best is yet to come right now, seize the day. Seize the day, miten se lausutaankaan, en tiedä. Sitten tässä menee 100 vuotta, kun me mietin näitä. Joka viikon johonkin tämmöiseen alkupäivän ruutuun minä kirjoitan sitten blog ja siihen on tarkoitus pistää blogipostaukset, joita kirjoitan sillä viikolla tai jotka sillä viikolla pitää saada tehdyksi. Miten söpö? Silmätön kettu. No. Mistähän me sen silmät saa? Tuossahan ne on. Jaha. Mitä tässä? Mitä?
ei. Tiedätkö, että ei? Minä kirjoitan tässä välin tähän nämä kaikki menot. Joo, eli minä päätin jättää kuitenkin vielä aika tyhjäksi nämä päivät. Että kun ei todellakaan vielä kaikkea tiedä. Mä oon merkinnyt tänne nyt mun luennot. Sitten minä kirjoitin tähän nämä budjettikohdat, missä minä seuraan mun päivän menoja. Mutta sitten kun me vielä tiedän tarkemmin esimerkiksi, että mikä päivä mulla on mikäkin treeni tai harrastus tulossa tai onko jotain muuta erikoista viikon aikana, mitä ilmenee, niin en nyt tunne tätä täyteen. Tähän on kuitenkin se muutama viikko vielä aikaa. Et nyt vaan sitten reijitän ton teipin. Mä oon tekemässä tämmöstä doodlauspaperia, mikä mun on tarkoitus jossain vaiheessa kiinnittää tänne mun Happy Planneriin. Eli että tästä mennään, että mitä kaikkea minä osaan ihan oikeasti doodlatakin, eli piirtää tähän, että minä tarvii aina tarraa joka paikkaan. Niin mä tekisin tähän reijät Happy Planneria varten, niin minä ottaisin mallin Happy Plannerin sivusta. Merkkaisin tuohon noin reijän paikat. Tiu, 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 tiu. Joo. Sitten tekisin tällä reijät ja sen jälkeen saksilla tekisin tällaiset vastaavat viilot, että sen saa sitten sinne menemään. Kuurankukkaa, soittakaa kuurankukkaa. Voisi tietenkin opetella jonkun muunkin kohan siitä kappaleesta. Siihen. Ja sitten asetellaan sivut paikoille. Perkuleis. Siis mä tykkään tosi paljon tästä aukeamasta. Mä tein tämän tuolla silloin seasonal setillä, että on käyttänyt hyödykseni nimenomaan sen setin. Ja paitsi, että mulla on tämmönen ihana rusehtava kettutarra, jonka lisäsin tuohon ylös. Mutta tähän sivuun tai aukeamaan on tosi tyytyväinen ja otan innolla, että pääsen tänne taas kirjoittelemaan asioita. Se on siinä. Mutta minkä ne pistän tonne? Tossa on tämmönen ruma aukko. Tää ei näytä yhtään siltä, että yritetään peittää sillä jotakin. Okei, mutta tossa toi on. Ja auta mielenkiinnolla, että miltä tää näyttää sitten, kun tää on valmis. Että se vaatii sen, että on lisännyt tänne kaikkea tavaraa ja muuta. Nythän se on ihan tyhjän näköinen. Enkä hirveästi välitä tunkea näitä ruutuja talteen, etenkään etukäteen kovin paljon, koska en todellakaan tiedä, että kuinka paljon pitää loppupeleissä pystyy tähän kirjoittamaan. Et esimerkiksi tässä sivulla no minä tiedän, että tämä viikko on mulla semmonen, että mulla ei ole esimerkiksi luentoja vielä, niin on ihan huoletta voinut käyttää tämmösiä tarroja tänne peittämään tämmösiä laatikko-osia. Siinäpä se oli. Plan with me video. Ja niin, kai se pitää YouTube-tyyliin sanoa, että tilatkaa kanavani, jos haluatte. Mutta toki nämä tulee myös mulla aina blogiin ja Instagramiin mainintaan, niin sieltäkin kautta sitten löytää. Siis täällä tuulee ihan hulluna, että älkää säikähtäkö, jos tää video loppuu siihen, että puu kaatuu tähän päälle. Kiitos, että katsoit!